Turkkisemmille kyytiin tällä kertaa. Se on Klaus Kristian Kannistola. Äijä, jonka varmaan tietää jo melkein 300 000 suomalaista ainakin nimeltä. Kyllä. Siellä jutut ja nimi vilahtelee. Tänään olisi tarkoitus lähteä testaamaan. Onko sulla lempinimi Klasut? Klasut. Mä melkein arvasin. Klasun autoa. Ja jutellaan vähän elämästä ja jutellaan vähän myöskin tästä polttoainepolitiikasta. Todennäköisesti se on vähän meillä molemmilla mielen päällä. Joo. Viritellään vehkeet ja lähdetään pääsemään kyytiin. Joo. Peugeot Partner ja melkein pakasta veritty. Paljonko tällä on ajettu? 20 000 ajettu alle vuoteen. Jo 20 000 ajettu. Alle vuoteen. Toisella autolla se vähän reilu 32 000, että semmoinen 50 000 vuoteen. 50 tonnia painat vuoteen? Joo. Avattieranlaaja, mutta tuossa aikaisemmin niin se... Omalla autolla? Juu. Joo. Ja sellainen aikaisemmin on sen 60-70 000 tullut ajettua tuossa ennen koronaa, että se on nyt vähän rokottanut tuo koronan työajoja. Että. Voi vitsi. Tältä näyttää siis uusi Partneri. Näitähän on siis, tää on vissiin sama setti tehdään niin kuin Peugeotti ja Citica ja... Juun on saman PSA-konsernin autoja. Kyllä, ja sitten Pro-Essihan on, eli Toyotan on sama pohja. Onko Pro-Essi nykyään sama? Joo. Juu, se on sama pohja, ettei se ole enää japanilainen. Onko täällä mitään ruumiita täällä sun kaapissa? Ei siellä muuta kuin vähän vaan tuota. Nyt katsotaan, että mitenkä Klasu on pitänyt autonsa. Ei vaiskaan. Pakettiauton perähän saa olla aivan millä tavalla taas. Sinne menee siis pari eurolavaa menee sinne, meneekö? Juu, pari eurolavaa. Sillähän on suunniteltu. Ja tässä on tämä loppusekuritus. Laitetaan kokeilemaan, miltä se tuntuu. Joo. Siis Pökötissä on ollut jo viimeisen ehkä jostain 2018 vuodesta tai 2017 vuodesta tämmösiä ihan minimaalisia ratteja. Oho, en ole muuta kuin kerran 308 ajoin. Onko aikaisemmin? 2015. Joo. 2016. No joo. Voi olla, että mulla oli toi sisäinen biologinen kalenteri yhden vuoden pielessä. Täällä on nätti mittaristo ja nykyautolle ominaisesti perusjutut täällä. Mutta huomionarvoista on se, että täällä pääsee käsiksi näihin tuuletin systeemeihin ihan fyysisillä nappuloilla, ettei tarvitse täältä. Mites muuten pakkasella, niin lagittaako hirveästi toi näyttö? Ei se oikeastaan, kun välillä vähän saattaa käynnistys kestää ja sitten vaatii sen pienen semmoisen. Tämmönen on siis tämä ajoympäristö. Ja jos tulee vähintään 20 000 vuodessa tai enemmänkin, niin ymmärrän kyllä oikein hyvin, että haluaa ajaa niin kuin jollain muulla kuin, niin kuin 80-luvun hiasella. Kyllä. Vaikka ne kestäisi kyllä miljoona. Ajomukavuutta pitää olla. Nyt mä luulen, että on hyvä. Toi lähti jo pois. Sitten. Automaatti on kyllä kans aika luksusjuttu, varsinkin nykyautomaatti. Kyllä. Mikäs minkälainen tomaatti tässä on? Onko tämä kaksoiskytkin vai? Se on tuo DSG. Eiku DSG. Taitaa olla kaksois. Joo. Mas nytkin, että 8 lovina ja... Okei. Tästä välistä kerkiä. Kyllä. Eli 8 lovinen. Vaihtapa muuten nopeasti laskee kierrokset alas. Ihan niin kuin olisi toi vauhtipyörän kevennetty, vaikka ei olekaan. Ei, se on tosi nopeasti kyllä. Taitaa kevyemmällä moottorilla, sitten 20 heppanen ja vääntöä ihan riittävästi, että kyllä sillä kärryy vetää perässä ja sellainen. Onko tämä nykymalliin niin kuin yksi kutonen ja kahdella turpolla vai yhdellä turpolla vai onko tämä kaksinkään? En mä muista. Ei ole tarkemmin kyllä tullut katsottu. Joo. Mutta tämä pieni ratti... Euro kutonen kuitenkin. Joo. Tämä pieni ratti tuntuu yllättävän hyvältä tässä. Yllättävän on. Ja
pystyy ihan hyvin. Tarvii lisää valoa tänne vielä, saadaan vähän tarvitse olla. Muuten ei meinaa, ei välttämättä poimi tarpeeksi. Niin tota, ne jotka ei tunne vielä Kaos Kristian Kannistolaa, niin, kerrotaan parilla sanalla ihmisille, että mikä mies? Monialayrittäjä, stop-autoliikenne kurituksen ylläpitäjä. Joo. Miten sä siihen ryhmään ajaudut? Sä oot ollut vissiin ihan alusta saakka sitä. Onko sä perustanut sen vai oliko se Pimiäisen Tommi vai kuka perusti? Se oli Leevi ja sitten oli Käpylä Arttu ja sitten oli muutamat siinä. Ja se oli silleen pari kuukautta sen jälkeen, kun se oli perustettu, niin mä näin mukaan siihen. Että oli semmoista muiden perustajien mielestä oli sellaista fiksua sanottavaa ja tuli sitten suoraan tuli yksityisviestinä kysyntää, että kysyttiin, että haluanko lähteä remmiin mukaan. Ja totta kai mä sanoin, että se aika mikä liikenee, että tässä kuitenkin ollaan 24/7/365 töissä. Niin. Se monialayrittäjyys on? Sä ajat työksessä tällä autolla vai jollain toisella autolla? Tällä autolla ja sitten myös sitten noita tiettyjä pieniä keikkoja tulee ajettua sitten tuolla henkilökohtaisella autolla. Joo. Mikä on se nähty siellä Torvik Protest 3.0, se oli se valkoinen plug-in hybridi 2020 Peugeot 508 SV. Okei, se. Onko se siis 508 löytyy myöskin se diesel-sähköhybridi, jossa on ihan törkeästi vääntöä. Onko se vai onko se bensa? Toi on bensa. Joo. Eli toi uusi malli, että dieselhybridi taisi olla silleen, että se ei ole valmistunut silloin enää. Okei, ja sitten dieselhybridi on sillä, että se käyttövoimavero on siinä aika korkea. Kyllä. Ja siinä rankastaan kyllä. Jonkun verran tässä niin kuin kyllä huomaa, että sisämelua tulee, tai siis ajomelua tulee tänne koppiin, mutta kesällä siinä ei kuulu oikeastaan, kun on astarenkaat ja nyt tuulee oikein. Nyt tuulee tosi paljon, se kyllä huomaa. Sitten siellä on siellä sivulla sitten vakkari, jos haluat käyttää. Niin. Katsotaan. Siellä on se. Mä mietinkin, että missä se on, kun täällä on aika monta muuten. Tässä on nämä Flappy Paddle Gearbox, täällä on pyyhkimet, tuolla on vilkut. Sitten tää ei ole audio. Ennen vanhaa oli joissakin. Joo. Niin tosta se meni päälle. No niin, hyvinkin intuitiivinen, koska niinku ei tarvinnut edes katsoa sinne vaan. Tosta varmaan painellaan. Ei ole adaptiivista, että kannattaa kuitenkin aina vähän katsoa, ettei sitten perää aja. Joo. Ei mä oon tottunut ajaa vanhoilla autoilla. Että mä oon varmaan niinku semmonen, edustan hyvin keskimääräistä suomalaista autoilijaa. Mulla ei monin tonnin autoja ole, enkä mä tipu kauhean korkealta. Enkä oo yleensä itse asiassa kovin tappiollisesti myynyt edes autoja. Niistä on ne ilmat pois jo valmiiksi, niin jos ne vaan toimii, niin niistä saa sitten sen oman rahansa pois. No, ei meillä oikeastaan perheessä joku tämä työauto pääsääntöisesti tällä ajetaan nää. Eli siis me toimitaan vaiman kanssa niin kuin yrittäjän puolisona ollaan. Ollaan siivous- ja kiinteistöhuollon puolella, että siellä riittää töitä. Tietenkin tämä korona vähän on rokottanut kuitenkin, että asiakkaat on lopettanut. Kyllä ymmärtää, että minkä takia tämäkin mies aika paljon puhuu tästä polttoaineverotuksesta. Meinaan varmaan niin kuin osuu ja uppoo suoraan kohdalle. Joutuu ajaa paljon ja sitten vielä oot yrittäjänä, mitä pidän niin kuin tosi tärkeänä, että Suomessahan niin kuin sanotaan, että perustyöntekijöiden ja yrittäjien ja muiden selkänahasta tehdään niin kuin tämä suomalainen hyvinvointi. Kyllä. Että kuka maksaa niin kuin oikeasti niitä veroja? Että jos virkamies maksaa veroja, niin se on jo veroista maksettu se palkka. Kyllä. Ja sen takia pyysin sua tähän jaksoon myöskin, että pidin varsin hyvänä ja asiallisena, että lähdetään vaikuttamaan näihin asioihin.
demokraattisien keinojen kautta, että tiedetään, että nyt on niin, että ei voi enää rokottaa autoilijaa niin enempää. Päinvastoin itse asiassa ei ole hyväksyttävää, että tilanne pysyisi edes tässä, vaan sen on, että ajamisen on muututtava edullisemmaksi ja verotuksen on muututtava edullisemmaksi. Ei ole vaihtoehtoa, että se voisi olla tässä tai kasvaa. Kyllä. Niinhän se menee. Siihen se menee kuitenkin. Ja sitten noita sun kirjoituksia on katsellut, niin siinä on se kehotus, että vaikuttakaa ihmiset ja vaikuttakaa demokraattisten keinojen kautta. Että pistäkää kansanedustajille postia ja käydään torviprotestista ja protestissa ja niin edespäin. Se on niin tärkeää. Nyt ollaan tarpeeksi ajettu tätä tavallista. Kokeillaan sitten tämmöistä taajamaa ilman maantiemelua. Kaikille tiedoksi, tämä on alkoholitonta olutta. Klasu laittaa elämän risaseksi heti, kun kyllä pääsee pelkäjän paikalle. No, kyllä. Kuitenkin 99,9% ajasta viettää siellä kuskin puolella. Niin. Että siis... Sulle tulee siis, normaalisti sulla on tullut vielä enemmän kuin toi 20 000. Juu, eli siis yhteiskilometrit on ollut 60-70 000 vuoteen ja nyt on korona-aikana ne on tippunut siihen 50 000. Siinä todella saa ajaa niin kuin 60 000, niin kyllä. Ihan tosi paljon. Se on ihan semmonen. No on sitä tullut joskus aikoina ajettua silloin entisessä elämässä semmoista 80-90 000 vuoteen kohti. Oho, joo. Siinä ei paljon kerkeä nukkuminen. Kerkeä. Kuinka iso alue se on, missä sä niinku teet töitä? No, tällä hetkellä ei ole kuin tää Päijät-Häme, mutta sitten on tiettyjä kohteita on sitten vähän muuallakin. Että se on tää Päijät-Häme, mihin ollaan keskitytty. Ja sitten niin tietenkin tuolta järjestelmäasiantuntijan puolelta, niin kun tekee IT-hommia myös siinä. Teekö sä IT-hommia kanssa? Joo. Sä oot semmonen nimenomaan aika, niin kuin sanoit, monialayrittäjä. Kyllä. Sitten on paljon logistiikkapuolen hommaa ja luettelo on niin pitkä, että en ala tässä luettelemaan. Onko sulla minkälainen ajokortti? Mulla on B-kortti enää. Eli siis pitää vähän taustaa avata. Eli yhdistelmän ajoneuvokuljettaja on ollut aikoinaan. Ja sitten sain epileptisen kohtauksen ratissa. Okei. Ja sitten monen tutkimuksen jälkeen todettiin epilepsia. Ja joo. Ja sitten ei enää ole asiaa sitten kaluston puikkoihin. Tai ylipäätänsä ammattiliikenteeseen, että ei saa taksia esimerkiksi ajaa siinä vaiheessa. Ja mistä semmoinen tuli? Se vaan tuli. Se tuli 1-2. Salama kirkkaalta taivaalta. Ja oliko se niinku ajamassa? Oli ajamassa silloin. Oho. Onneksi mä sain just sivuun vedettyä, että ei tullut mitään. Joltakin lähtee niinku aivan siis niinku älli, kun tulee se kohtaus. Se on tajunta. Se perinteinen se hämärtyminen tuli. Ja se mitä nyt nykyään, niinku, no nyt mulla ei ole moneen vuoteen niitä kohtauksia. No että hyvä. Joo, se saattaa säikäyttää vähän, että mikä vitsi mulle tuli, kuolenko mä tai jotain. Joo, kyllä siihen vähän tuli semmoinen, että nyt pistää puhaluttaa, kylmä hiki ja sitten sen jälkeen, että no niin, nyt lähtee irti. Vähän semmoinen, kun lähtisi kehosta irti semmoinen olo, että niin kuin seuraisi, mitä tekee. Tämä ratti on hyvä. Tämä on oikeasti hyvä. Se on tosi mahtava. Se ei ole semmoista veivaamista, että pystyy yhdellä kädellä helposti. Kyllä. Ja sitten tämä muotokin, niin tästähän sitä yleensä tulee pidettyä kiinni, niin se on just eikä melkein. Mutta joo, jos palaten noihin mielenosoituksiin, niin kyllähän se, kun on suomalainen kulttuuri, tai no sanotaan, kun pohjoismaalainen kulttuuri on se, että no ne mielenosoituksia ei lähdetä mukaan, kun siinä on varmaan se pelko, että uskaltaako sinne lähteä. Kuitenkin porukka ajattelee silleen, että no ei sillä ole mitään väliä, joku toinen hoitaa. Nämä on semmoisia perinteisiä. Tai sitten se, että no mitä muuta ajattelee. Niin musta, on, siinä on tai leimaannunko niin. Tai sitten nähnyt jotain videoita jostain joku toisen maan protestista, missä niin
missä tota menee vähän asioita nurin, niin... Niin, on se menee sitten, se on vähän niin kuin Ranskassakin oli, kun porukkaa niin kuin fantasioi sitä Ranskan protesteja, että silloin lentää lantaa ja niin poispäin. Joo. Siinäkin on kyllä se, media ei kuitenkaan uutisoinut niistä niin kuin alun perin ollenkaan, että ne lähti rauhanomaisesta mielenosoituksesta. Eli siellä oli yli 100 000 ihmistä kadoilla. Joo. Ja siinä ei todellakaan ollut mitään mellakoita. Ennen kuin sitten nämä ääri niin kuin päät kohtas. Eli sitten, siellä on oikeisto, vasemmisto ja sitten se... Huomasitko muuten nytten, Macron oli tässä rokoteasiassa saanut koko Ranskan pillastumaan ja siellä oli saman tien isot mielenosoitukset. Kyllä. Et mun mielestä demokraattiset ja rauhanomaiset mielenosoitukset, ne kuuluu demokratiaan, jos ei asiat toimi niin kuin pitää. Kyllä. Että niin kuin päättäjien täytyy saada, sen viestin täytyy mennä perille, että tämä ei voi jatkua, näin ei voida tehdä. Et niin kuin, se on kuitenkin niin, että kansan edustajien kuuluu edustaa kansaa. Ja ainakin itselläni on tällä hetkellä semmoinen fiilis, että ei tunnu siltä, että tulen edustetuksi kovinkaan hyvin. Ei, se on, sanotaan, tulee se tunne, että kansanedustajat edustaa itseään. Joo, ja puoluettaan, mutta... Se asenne kansalaisia kohtaan, että me ollaan alamaisia. No, mulla on sama fiilis. Joo. Mulla on vähän sama fiilis, että täältä sanellaan, kuinka tehdään ja näillä mennään. Jotenkin... Vaikka niillä on kansan mandaatti, niin kuuluisi edustaa kansaa, mutta näin ei ole tapahtunut. On pitkän aikaa tuntunut kyllä kans itsellä siltä, että... No, miettii tätä, että kuitenkin autoilusta on helppo repiä verot, eli ollaan se lypsylehmä. Eli aina mennään sieltä, mistä aita on matali. Et jos tarvitaan valtion pottiin lisää rahaa, niin korotetaan. Ja kuuluisat sanat Harakaltakin, että 10 vuoteen ei ole polttoaineen hinnan noussut. Kyllä ne on noussut. Joo. Ja täytyy sanoa, että kun mä kuulin sen, niin mä olin sillä, että missä, siis nipistä itteeni, että niinku, missä mennään, että onko tämä, puhuuko toi oikeasti noin. Ja sitten seuraavaksi kysyttiin sitten jotain kompensaatiota, niin että ilmestyy tilille rahaa. Kyllä. Se oli se toinen kommentti. Mä ajattelin, että ihan oikeasti. Tämä menee sinne vappusatasten ja muiden. Kyllä, se oli vähän. Kanssa samaan tuota juttuun. Mut sitten kun tarkasteltiin vähän lähemmin sitä, se oli fossiilittoman liikenteen tiekartassa, oli tarkasteltu sitä kompensaatiota, eli pienituloisille talouksille voitaisiin nämä hinnannousut kompensoida. Ja sitten kuinka se, siinä oli vaikutusarviointi, kuinka se vaikuttaisi sitten siihen budjettiin. Niin se on, näitä talouksia on niin vähän, jolle kompensoitaisiin. Eli käynnissä lupas rahaa todella vähälle niin kuin kotitalousmäärälle. Niin. Joo. Mun sisäinen navigaattori samaan aikaan, kun sisäinen politiikan jargoni ei toimi. Mutta hei, auto on kyllä hyvä. Uusi auto on aina uusi auto. Mä oon tottunut ajaan aika paljon vanhoilla autolla tänä päivänä. Sama, että mulla kuitenkin on toi 7-paikkainen vuosimalli 2006 kaasutourani, eli Volkkarin kaasutourani. Okei. Suomalainen ajaa keskimäärin 3600 euron autolla, mikä ei tarkoita oikeasti keskimäärin 3600 euron autoa, vaan sitä, että uuden auton ja sanotaan 3, 4, 5, 60 ja siitä ylöspäin hintaisen auton ostajat, niin, tai ne hintaiset autot nostaa sitä keskiarvoa taas. Kyllä. Niin, että todellisuudessa sanotaan, tämä on mun mutu, mä en ole laskenut sitä, mutta sanoisin, että 500-2400 euron autolla ajaa niin kuin keskimäärin suomalainen. Kyllä, että se 3600 euron auto on jo vähän parempi. Kyllä. Sitten jos lähdetään vielä laskemaan sitä, mitkä on niin sanotusti osarilla tai leasingillä, niin se tippuu vielä alemmas. Joo. Ja jokaisella on se oma tilanne, että ne tulot vaikuttaa luonnollisesti. Ja kuitenkin meillä on autelevaa kansaa. Joo. Miettii, että
henkilöliikenteestä se 90% kulkee tien päällä ja sitten henkilöautolla kuljetaan siitä yli 80%. Joo. Et se on ihan järkkymäärä. Ja pääsääntöinen käyttövoima tällä hetkellä on kuitenkin bensiini. Että bensiinia. Kuten ollaan huomattu, niin tuo bensiinihinta on hiponnut siellä. Tuo 95 E10 on siellä ylittänyt 2 euron. No, monin paikoin, joo. Et 98 ollaan oltu siellä 2.04 vähän. No itse asiassa ollaan ylikin sen menty. Mutta se on se kuitenkin pääpointti, että et keskimäärin se 2020 auton keski-ikä oli 12,5 vuotta, joo. 3600 ja siinä on, se on, siinä on, se on meidän, Autoliiton laskelma. Kyllä, ja siinä on meidän realiteetti, minkälaisilla autoilla suomalaiset ajaa ja minkälainen maksukyky suomalaisilla ylipäätään sen niin kuin on niin suuremmalla osalla kansaa. No sit jos lähdetään tuommoinen autokanta uudistamaan johonkin sähköiseen hommaan, menee hei niin kauan, että niitä sähköautoja on käytettynä semmoiseen hintaan, että isolla osalla suomalaisilla on niinku varaa sitä ostaa. Että niinku sillä välin kerkii tapahtuu jo vaikka mitä. 2018 arveltiin, että toi biojakeluvelvoite nostaisi noin 6-7 senttiä. Mutta nyt kun todellisuus iski päin niinku suoraan naamaa, niin puhutaan sieltä yli 40 sentin korotuksesta. Elikkä noin yli 40 senttiä litra nousee dieseli 2030 mennessä. Joo. Mutta nyt vuoden alusta korotettiin 10 senttiä. Joo. Jo pelkästään. Niin nyt jo. Nyt jo. Ja tämän vuoden velvoiteprosentti on 19,5%. Ja vertaus siihen, että EU-linjaus on 14% 2030 mennessä. Ne kuulostaa kunnianhimoiselta. Joo, varsinkin maassa, jossa on EU:ssa varmaan pisimmät niin kuin välimatkat. Kyllä, kyllä. Et jos jollekin se olisi helpotuksia, niin Suomelle. Just nimenomaan sen takia, että täällä kaikki liikkuu pyörillä. Ja ihan semmoinenkin juttu tuossa vaimon kanssa katsottiin, että jos vaimo tekee etätöitä, mutta jos se tarvisi jossain vaiheessa välillä käydä toimistolla, niin tällä talvisaikaa varsinkin, kun ei viitti pyöräillä, niin sen pitäisi mennä. Se kiertää ihan hullua kautta se linja-auto, siihen menisi 40 minuuttia, sitten se odottaisi vähän junaa, sitten se menisi junalla 46-47 minuuttia Tampereelle ja sitten vielä kävelisi 15 minuuttia. Takaisintulo olisi vielä pitempi, koska siinä pitäisi odottaa sopivaa aikataulua, niin sillä menisi 3 tuntia 15 minuuttia semmoiseen työmatkaan, mikä menisi tuossa 2x45 minuuttia. Ja nyt ollaan siis eteläisessä Suomessa, alueella, missä niin kuin joukkoliikenteen teoriassa ainakin pitäisi toimia. Kyllä. Mutta ei se toimi edes Hämeenlinna-Tampereen välillä. Kyllä, se on näin. Se on valitettavaa. Ja sitähän koitetaan parantaa. Toisaalta ihan hyvä, mutta sitten kuinka paljon niitä otetaan valtion potista ja tuetaan sitä julkista liikentä, niin se on ihan järkytön määrä suhteessa siihen kokonaisajosuoritemäärään, niin, mitä julkisesta liikenteestä tulee. Tämän kustannustehokkuus. Niin, suhteessa tuetaan julkista liikennettä enemmän. Joo. No ei autoilijathan mitään tukea saa. Ei, autoilijat saa vähän turpaa. Niin, päinvastoin raippaa tulee. Kyllä. No mutta se ehkä sieppaa minua ja myöskin sinua ja sen takia aion ainakin itse lähteä sinne torviprotestiin. Olen 2 torviprotestissa jo ollut ja nyt toivotaan, että 3. kerta toden sanoo. Se on 18. päivä helmikuuta. Se on kuinka monessa kaupungissa? Se on Tampere, Jyväskylä, Helsinki, Oulu, Rovaniemi, mitä kaikkia siellä on? Ei ollut Jyväskylä. Jyväskylä tuli mukaan. Se tuli hyvä. Sitten tuli Turku. Ja Lappeenranta. Joo. Kuopio, Oulu. Olihan ne siellä. Oli. Joo. No ne vielä. Joo. 8 kaupunki. Joo. Ja paljonko siellä oli, muistatko yhtään paljonko oli ilmoittautuneita suurin piirtein tällä hetkellä? Tänään on kyllä katsonut. Että... Mutta oli niitä jo siis 1000 kuitenkin. Joo, 1000 on kyllä pitkälti. Ja
kiinnostuneitahan sitten puhutaan sieltä, että siellä on 3000 tienoilla, mutta se mikä niin tuossa ratkaisee, niin siinä mielenosoituksessa se torvi on symbolinen. Se on niin kuin silleen huomio, joo. Valtio. Kyllä, joo. Siis eihän se ei ole se homman ydin, vaan se on... Tai, tai valtio, vaan huomio, hallitus. Huomio, ja, meillä on niin, asia. Ja sitten se hätävilkut on myös symboli, nyt oikeasti on hätä. Joo, kyllä. Maailmat kuitenkin on tutkittu aika paljon näitä rauhanomaisia mielenosoituksia. Niin on onnistunut, mutta se vaatii sitä massaa. Et se on vähän eri asia, että me mennään tota 1000 henkilön voimin torviprotestiin, kun se, että sinne saataisiin yli 100 000 ihmistä. Mutta kun tämä just mielenosoituskulttuuri on semmoinen Pohjoismaissa, joo, kyllä, että joo. Ei nyt kovin helpolla lähde. Ei nyt kyllä kovin helpolla lähde mieltä osoittaa. Nyt olisi niin kuin se aika, kyllä. Kun olisi hyvä lähteä. Uskotko sä niihin Iltasanomiin ja Iltalehtiin gallupeihin, missä on niin kuin kyselty, että mikä on suomalaisten kipuraja? Joku sanoo, että no on jossain 2,5, 3,5 eurossa. Mun on vaikea uskoa, että siinä on kansalta kysytty, vaan siinä on liian pieni otanta tai sitten se on niinku tarkoituksenhakuinen otanta. Se on liian pieni otanta siihen nähden, että siellä ei todellakaan varmaan siinä ollut edustamassa semmoista, jolla oikeasti on tarve siihen autoon, että se mahdollistaa sen arjen. Onko se pienituloinen, keskituloinen, suuri tulos. Kyllä hekin välittävät. Niin sun sitä. Mielestä pitäisi, sanotaan vaikka dieselin hinta asettua, että se olisi kohtuullinen? Kohtuullinen olisi siellä, sanotaan, no jos otetaan niin kuin realiteetit huomioon, että mihin se öljyhinta enää tulee menemään, niin se on sellainen 1,30. Joo. Se on se, mikä on pumppuhinta siellä. Joo. Et sillä pystyy niin kuin, pystytään kilpailemaan logistiikka puolella, esimerkiksi kuljetuspuoli, niin oliko se 11% koko Suomen bruttokansantuotteesta? Joo. On kuitenkin se. Juusto on kuullut kaikilta liikennöitsijöiltä, no, mitä niin ihan tullut uutisiinkin saakka, kuinka ollaan lirissä nyt näiden polttoaineiden hintojen kanssa. Ulkomaalaisten rekkojen osuus on kuitenkin kasvanut vuosi vuodelta koko ajan, ja se on kasvusuhdanne, on järkki. Olisi tosi hyvä, jos kansanedustajille olisi 3-4 kertaa vuodessa semmoinen paluu maanpinnalle juttu. Eli pitäisi yksi viikko elää esimerkiksi yksinhuoltajan äidin palkalla. Onko sä nähnyt sen Köyhät ja rikkaat -telkkarisarjan? Kyllä. Joo. Se olisi kyllä hyvä pohja. Niin, yhden kerran esimerkiksi vaikka tommosen yksinhuoltajan äidin pienitulosen ja sitten yhden viikon pitäisi elää sitten, niin kuin koska lomatkin on kansanedustajilla pitkät, niin kyllähän sieltä jostain nyt voisi ottaa, että se kuuluisi niin kuin velvoitteeseen, tietäisi mitä ja ketä niin kuin edustaa. Ja, niin tämä toinen viikko voisi olla semmoisella niin kuin tavallisen perheen. Sanotaan, että äiti ja isä käy töissä, on 2 autoa ja niin kuin käytettävää rahaa kuukaudessa esimerkiksi 1,000 euroa. Se on aika normaali juttu, kun olet maksanut vuokrat, tämmöiset muut, että sulle jää ehkä 1,000 euroa. Se olisi hyvä kokea se. Ja sitten ehkä kolmas porras. Ja sitten mahdollisesti se työtön. Mutta niin kuin 3 tai 4 viikkoa vuodesta, yksi viikko, että sulle ei ole käytössä mitään ministeri- ja kansanedustajan etuja eikä muuta. Sen kestää seistä vaikka päällänsäkin, mutta oikeasti kuinka nopeasti unohtaa, että minkälaista on ruohonjuuritasolla, jos itsellä on asiat hyviä. Se on täysin inhimillistä. Ei sille mahda mitään. Just varsinkin työttömän myös. Eli työttömillä myös on autoja, vaikka joillakin on tullut ulos tulee, että ei nyt mainitse ketään, mutta heille on tullut, että ei omista autoa. Köyhällä ei ole varaa autoa. Köyhällä kyllä on varaa autoa, mutta hän sitten priorisoi, että mitä hän ostaa. Kyllä. Liikkuminen on kuitenkin vapaus ja se kuuluisikin ihan perusoikeuksiin, että sä saat valita sen liikkumismuoron. Mä oon samaa mieltä. Liikkumista ei saa keinotekoisesti tai ideologisin perustein niin kuin haitata. Ei todellakaan. Niin kuin tämä on niin
tämä on se, mitä tässä on nyt käymässä ja tapahtumassa, että ideologisiin perusteisiin vedoten niin kuin meille tehdään liikenteestä kallista. Ja se tuntuu jokaisen vapaudessa liikkua. Ja kun ihmisen hyvinvointiin kuuluu moni asia, niin kuin se, että sä voit käydä harrastuksissa tai käydä tuttuja moikkaamassa ja muuta, niin mulle ainakin auto on aina ollut sit ehkä korostetunkin tärkeä. Mä en tiedä, että mikä siinä on ollut ihan pikkumuksusta asti, kaikki missä on moottori, jolla voi ajaa. Se on tää perinteinen, kun Suomi on auteleva kansa. Joo. Et se on, kun nähdään toi esimerkiksi rekka tai nähdään se jäteauto, niin pojat on heti pienenä. Se on mielenkiintoinen. Se on sellainen wow. Ja kyllä. Sit iso auto, vähän iso ääni, vähän pelottaakin, kun pitää kyllä, ison äänen. Kyllä, se on se. Mä tykkään ajaa autolla. Mun on jotenkin helppo olla omien ajatusten kanssa ja sillä ihan vaan. Se on itsellä ihan sama juttu, että se on terapeuttista. Saa niin sanotusti hermot lepää ratissa. Ja sitten jos jotain paljon ajatuksia päässä, niin pystyy kelaamaan sinne. Sitten sanotaan, että se on vaikea tasapainottaa, että on tuon ryhmän ylläpitäjä, missä on yli 280 000 henkilöä. Koitat siinä olla mukana toiminnassa. Se, ja sitten vielä kuitenkin on se 5 lasta siinä ääräämässä. 5 lasta? Onko sulla 5 lasta? Joo. Kaupun lisävalo. Latasin eilen täyteen kaput. No, ei sitten. Olkoon. 2 biologista ja sitten 3 biologista, mutta kaikkia joo, kohdellaan tasavertaisesti. Totta kai. 5 lasta ja noin paljon ajokilometrejä ja sitten tämä ryhmän moderointi. Niin kyllä, ja sitten asioiden eteenpäin vienti, että se ei ole pelkästään ylläpito. Eli kansanedustajiin ollaan yhteydessä. Nyt lähdettiin kaikki ryhmän huolet, lähdettiin kirjeen muodossa kansanedustajille sähköpostiin. Joo. Sieltä on muutamat vastaukset tullutkin jo pari päivää. Ihan ymmärrettävää, ettei vastauksia tule vielä, että aluevaalit on menossa. Joo. Et siellä on paljon sitä kampanjointia ja sun muuta, niin se vie aikaa. Että no miten tämmöistä kaikkea jaksaa pyörittää? Helposti. Se, että sä otat sen, se usko omaan tekemiseen. Joo. Se saattaa välillä horjua. Ja siihen on yksi osa syy on sitten tämä negatiivinen palaute. Tulee se, ei tästä ole mitään hyötyä, ei tosta torven soittelusta ei ole mitään hyötyä. Esimerkiksi mielenosoitukset torven soittelusta ei ole mitään hyötyä. Mä olen lukenut näitä kommentteja. Se mielenosoitus ei ole vieläkään sitä täyttä potentiaalia saavuttanut. Niin, se on päässyt edes niin kuin alkuun. Mä taisin kirjoittaa johonkin juttuun, että ei jääkiekossakaan luovuteta heti, jos ei niin kuin mene ekalla niin kuin sisään. Että niin, jos sä käyt taklaamassa sen maalivahin, niin kuin heti ekalla, niin sit se on game over melkein. Että tässä on hyvä vertaus se, eli me saadaan se sanoma. Eli kuvitellaan, että hallitus on se pato, joka pitää sen joen. Joo. Et se ei pääse virtaan. Jos me saadaan sinne yksi harako, ja ihmiset on puroja, joo, muodostaa joki. Kyllä, joo. Tosi hyvä vertaus. Tosi hyvä vertaus, joo, kyllä. Nyt kokeillaan kiihtyvyys. Mutta ei panna tallapohjaa vaan. Joo. Sen verran, kun tämmösen pakettiauton tarvii kiihtyä, niin kyllä tää menee. Eihän tää nyt mikään raketti on, mutta okei. Okay. Kuitenkin pystyy liittymään kyllä liikenteen lomaan. Kärryä voi vetää perässä. Joo. Mut joo, täyttä potentiaalia ei ole saavuttanut vielä. Että jokaisessa mielenosoituksessa kuitenkin osallistujamäärät on kasvanut. Mut nyt on sitten isoin tähän saakka ja monessa kaupungissa. Oliko silloin viimeksi niin missään muualla kuin Helsingissä? Onko ollut vielä yhtään torviprotestia niin, että olisi ollut muissa kaupungeissa kuin ei, vain? Ei, ei. Eli tämä on niinku ensimmäinen laajennettu maanlaajuinen suorasta. Ja lisää totta kai kaupunkeja sinne mukaan, eli ihan rohkeasti vaan järjestäjäksi. Ja
eipä se kummosempaa, että mielenosoitukseen ei mitään lupia tarvita, että sehän vaan ilmoitus poliisille ja poliisin kanssa yhteistyö. No hyvä, just menisin kysyä, että mitä se järjestäminen vaatii, mutta siis ei vaadi muuta kuin ilmoitus poliisille. Joo, ja eli sitten yhteistyölle. Kuitenkin kokoontumislakia siihen sovelletaan, niin siinä poliisi pitää turvata se mielenosoitus. Joo. Eli siinä käydään vaan se, missä kokoonnutaan, reitti, kuinka kauan se kestää. No, jos se kestää vähän kauemmin, niin sitten laitetaan, että no ei ole tietoa, koska lopetetaan. Että, taisiko olla Suomessa suurin, taisi olla Helsinki Pride-kulkue, joka luokiteltiin mielenosoitukseksi. Okay. Niin siellä oli yli 100 000 henkilöä. Oli. Elikkä on mahdollista saada kuitenkin noinkin paljon ihmisiä liikkeelle. Kyllä, että usko suomalaisiin kyllä on palautunut. No nyt on aika nopeasti arvostella tää sun ajoneuvo. Tää on hyvä pakettiauto. Se oli nopea. Onks se, mä en muista, mikä oli joku semmonen internet, YouTube-ilmiö. Kaveri, joka arvosteli jotain kaljoja tai jotain. Tämä on hyvä. Niin, en mä itse asiassa ei mitään. Voin sanoa muutaman sanan sen lisääkin. Olin iloisesti yllättänyt, että Peugeotin tämä ratti on saapunut myös tänne pakettiautoihin, tänne tavara-automallistoon. Tämmöisen mä haluaisin tuohon mun Volvoon, niin tämmöisen ratin. Tämä on ihan loistava. DSG-vaihteisto. Mites kulutus? Se on siellä talvella nyt se on sellaista, riippuu, nyt on sellainen yhdistetty, tuolla on 6 litran tienoilla. Okei. Okay. Onko sulla kuormaa silloin paljon? Silloin kuormaa. Joo. Et sanotaan ilman kuormaa se on 5,6 tienoilla. Joo. Mut sit kun ajetaan kesärenkaalle, se menee alle se 5 jo. Joo. Eli jopa niin kuin alle sen, mitä valmistaja lupaa. Joo. Eli se on mun mielestä yllättävän hyvä. On kohtalainen, joo. Ja liikkuvuuspuoli pakettiautoksi riittävä, varustus riittävä, täällä on lämmintä ja kivaa. Ajettavuus. Ajettavuus oli ihan napakka suorastaan jopa. Et varmaan voisi olla erilainen kuin vähän lastia päällä. Joo, se on. Sitten se ei niin paljon lähde liirtoa, että se on. Joo, että kyllä. Se on vähän liukasta. Et toi rengasmelu ja kovaa muovia. Ne on semmoisia asioita, että jos lähdetään niin tämmöisenä oikein autojournalisteina lähdetään arvostelemaan, mutta minähän en semmoista tee. Aiheuttaa semmoista, kyllä siitä aikamoinen kopina kuuluu, kun sitten ajat johonkin töyssyyn, niin kyllä kuulostaa siltä, että koelauta lähtee irti. Mutta ei sen väliä, tämä on kuitenkin ihan miellyttävä ympäristö. Kauas ollaan tultu niistä ajoista, kun oli hiaset, oli pakettiauto, että sulla niinku se ruutu loppu tai tuulilasi alkoi heti tuosta noin. Kyllä. Ja semmoinen ohut kaistalle tässä ja hirveä melu eikä kulkenut mihinkään. Joo, onneksi olkoon. Ja hyvä auto. Kiitos. Palvelkoon sua oikein hyvin ja pitkään ja uskollisesti. Pari vuotta vielä. Joo. Se on 3 vuoden sykli. Joo. Perinteinen yrittäjä. Jos meinaa uutta pitää, niin se on pakko vaihtaa sillä. Mä oon näille antanut tähtiä, niin tää on semmonen niinku 3,5 tähden kokonaisarvio. 10 tähdestä. Ei, vaan 5 tähdestä. Jos kouluarvosana pitäisi sanoa, niin mä sanoin, että tää on niinku hyvä 8. Tää on niinku hyvä auto, mutta ei mikään spessu. Ei jo. Näin. Suljemme auton ja suljemme lähetys. Lähetys päättyy tähän. Kiitos.